Joo, ehdottomasti mustan Shelby. No niin, onko mustan ihmisiä täällä yhtään? Yksi nainen löytyy. Loistavaa. Hei, kiitoksia Anna, menen taakse vaihtamaan vaatteita. Meillä on numero 3 tässä välissä, mutta hän joutuu aamulla jäämään huoteen omaksi, eli tässä kohtaa toivotamme hänelle vaan terveisiä kotiin ja pikaisia paranemisia ja toivotaan, että pääsee huomenna sitten finaaliin käymään täällä meidän kanssa. Ilta-Sanomista löytyvät kuvat on meille ottanut huikea kuvaaja Antti Nyman ja tytöille meikit on vaihtanut Karita Nyppis. Eli ilman yhteistyökumppaneitahan näitä hommia ei missään tapauksessa koskaan tehdä. Ja he ovat meillä semmoisia luottoihmisiä, jotka täällä vuosi toisensa jälkeen sitten kuvaavat. Seuraavaksi lähdetään sitten katsomaan vähän ensi kesän Indian Motorcycles-toppeja, mitä sieltä löytyy. Indiansin osasto löytyy tuolta katsomon takaa, tuolta meidän käden osoittamasta suunnasta. Siellä voi käydä vähän katselemassa sitten myöskin noita kaksipyöräisiä. Mutta eiköhän oteta tytöt lauteille toisen kerran. Olkaa hyvä. Pistetään isot pyörät pyörimään. Do you want the damage? Do you want the damage? Do you want the damage?